Tervetuloa YTJ:n sähköisen ilmoittamisen palveluun. Tässä videossa neuvon, kuinka lähetät vastauksen korjauskehotukseen tai lähetät täydennystä vireillä olevaan kaupparekisteri-ilmoitukseen. Kuka vain voi lähettää korjauksen tai täydennyksen palvelussa. Tarvitset Y-tunnuksen ja korjattavan ilmoituksen kirjaus- eli diaarinumeron. Voit lähettää korjauksen myös paperilomakkeella tehtyyn ilmoitukseen. Kirjaudu palveluun ytj.fi-sivuilta omilla henkilökohtaisilla tunnuksillasi. Valitse korjauksen lähettäminen. Uudistamme YTJ-palvelua ja siirryt nyt uusiin näkymiin. Anna ensin Y-tunnus ja korjattavan ilmoituksen kirjaus eli diaarinumero. Löydä tiedot PRH:n lähettämästä korjauskehotuksesta. Jatka eteenpäin. Nyt näet korjattavan ilmoituksen tiedot. Lisää korjaukset ja täydennykset laitteeltasi. Voit lisätä vain Word- ja PDF-tiedostoja. Huomaa, että et voi lisätä useita samannimisiä tiedostoja. Lataa tiedostot tai raahaa ne kenttään. Kun olet lisännyt kaikki tarvittavat tiedostot, lähetä ne kaupparekisteriin. Lähettämisessä voi kestää hetki. Jos peruutat lähettämisen, joudut aloittamaan korjauksen lähettämisen alusta. Nyt korjaus on lähtenyt kaupparekisterin käsittelyyn. Saat yhteenvedon. Tässä voit katsella lähettämiäsi tiedostoja. Voit jatkaa asiointia tai kirjautua ulos palvelusta.